Aiheena tänään on periaatteessa tämmöinen aika tärkeä yksityiskohta myynnin prosessissa. Ja se on nimenomaan kaupan päättäminen. Tai me kutsutaan sitä kaupan päättämiseksi, me kutsutaan sitä closeaamiseksi, joka tulee tietysti englanninkielestä tämmöistä slangia. Ja se on tavallaan sikäli väärin ja väärä termi, koska mehän emme siis halua missään tapauksessa päättää suhdettamme asiakkaan kanssa, vaan me haluamme, että se jatkuu. Ja tietysti meidän toimemme ja se, kuinka me asiakasta käsittelemme tämmöisessä tapauksessa, niin sillähän on tietysti sitten vaikutus siihen, että tuleeko asiakas meille takaisin vai ei. Mutta yleisesti ottaen myyjien kesken suurimmaksi osaksi tässä vallitsee suuri tällainen, voisinko sanoa, asia, mitä ei ymmärretä oikein. Ja kuvitellaan näin, että meillä on tämmöinen, että myynnin prosessi ikään kuin kulkee niin, että nyt tässä ensimmäisessä osiossa me sitten tapaamme sen asiakkaan ja selvitämme heille sitten tämän tuotteen perin juurin niin hyvin kuin me se itse tunnemme ja osaamme ja kerromme heille sitten kaiken siitä ja kaiken meidän yrityksestämme ja muista asioista, joita tähän asiaan kuuluu. Eli meiltä tulee tämmöinen vuolas kertomus kaikesta, mitä tähän liittyy. Ja sitten kun se on tehty, niin sen jälkeen sitten istutaan alas ja aletaan vääntämään kättä sen asiakkaan kanssa ja yritetään sitten niin sanotusti closeata se ihminen ostamaan se kyseinen tuote. Tämähän on siis yleinen, hyvin yleinen käsitys siitä, kuinka tämä toimii. Ja nyt tosiasia on se, ja tässä on se ehkä pieni yllätys monelle, että tämä ei voisi olla kauempana totuudesta. Näinhän se ei missään tapauksessa siis ole. Ja ammattimainen myyjä ei missään tapauksessa tee sitä näin. Meillä on kaksi myyjätyyppiä, jotka periaatteessa toimii siten, että toinen on hieman aggressiivisempi, toinen on hieman ystävällisempi, mutta tämä aggressiivinen tyyppi hyvin useasti, hänellä on hyvin, sanoisinko, vahvat omat mielipiteet siitä, miksi tämä hänen tuotteensa tai tuotteet ovat nimenomaan hyvin. Mitä ovat ne edut niissä tuotteissa, jotka hänen mielestään ovat varsin hyviä tai parhaita tai jotain muuta vastaavaa. No nyt tämä henkilö sitten hyvin useasti kertoo juuri nämä omat mielipiteensä tälle asiakkaalle ja yrittää ikään kuin, mitä mä nyt sanoisin, kääntää sen asiakkaan ajatukset siihen, että näinhän se täytyy olla, kun tämä myyjä nyt näin kertoo. Mutta valitettavasti näinhän se ei mene. Asiakkaalla varsinkin tänä päivänä on hyvin pitkälle omat mielipiteet siitä, mitä he haluavat. Ovat hyvinkin valveutuneita siitä, mitkä ovat heidän tarpeensa, mihin he tätä tuotetta tarvitsevat ja millä lailla sen pitää palvella heitä, jotta he saavat mahdollisimman hyvän hyödyn ja edun siitä. Joten jos myyjä ikään kuin työntää omia mielipiteitään siihen ja aggressiivisesti puskee sitä tuotetta, niin se voi mennä ihan täysin väärään suuntaan. Niinä kertoina, kun asiakas saattaa olla samaa mieltä, niin tämä kauppa saattaa syntyäkin. Ja näin ollen tämmöinenkin tyyppi niin hyvin useasti pystyy kyllä myymään. Mutta se ei ole ammattimaisesti oikea tapa tehdä sitä, ja ongelma siinä on se, että tällainen myyjä ei pääse sellaisiin myyntilukuihin, kun hän voisi päästä, tai hänen suoraan sanoen pitäisi päästä. Toinen tyyppi, mikä tässä tulee esiin hyvin useasti, on tämmöinen hyvin ystävällinen tyyppi. Ja he ovat erittäin ystävällisiä asiakkaille, toimivat erittäin kohteliaasti, vievät asiaa eteenpäin hyvin pitkälle asiakkaan toiveiden mukaisesti ja siten yleensä siinä syntyy semmoinen suhteellisen hyvä myyjä-asiakas tämmöinen suhde. Mutta se ongelma siinä on se, että tällainen myyjä sitten useasti kertoo kaiken, siis kertoo liiankin paljon, on pitkään äänessä myöskin ja laveasti ja juurta jaksain selvittää kaiken maailman erilaisia vaihtoehtoja, mitä siihen tuotteeseen saattaa liittyä. Ja se ongelma, mikä tästä seuraa, niin on se, että asiakas tuli kauppaan tai liikkeeseen tietty tämmöinen niin sanottu ajatus päässään, että mitä hän niin kuin hakee sitä liikkeestä. Ja nimenomaan haluaa, että jonkunlaisen vastauksen siihen hänen nimenomaiseen tarpeeseensa. No nyt kumpikaan näistä edellä mainituista herroista ei ole loppujen lopuksi välttämättä vastannut
siihen kysymykseen mitään, koska he eivät oikeastaan missään vaiheessa ole ottanut selvää siitä, kenen kanssa, minkälaisen asiakkaan kanssa he ovat tekemisissä. Ja näin ollen, kuten sanoin, niin se ongelma tulee siitä, että näin hoidettuna niin myynti tällaisilla myyjillä saattaa olla hyvin rajoitettua. Se tapa, millä tämä pitää hoitaa, kulkee näin. On ymmärrettävä ja hyväksyttävä se, että myynnin klousaaminen ei missään tapauksessa lähde kulkemaan eteenpäin vasta siellä presentaation lopussa. Päinvastoin. Myynnin klousaaminen, eli sen päättäminen ja siihen johtaminen, niin alkaa nimenomaan heti siitä hetkestä, kun myyjä tapaa asiakkaan. Ja ensimmäinen tehtävä, mikä myyjällä pitää olla, niin myyjän on opittava tuntemaan se oma asiakkaansa. Hänen on opittava tuntemaan, mitkä ovat sen asiakkaan ongelmat, mihin asiakas hakee ratkaisua, mikä on se tuska, mikä hänellä saattaa päivittäin olla, mihin hän haluaa jonkunlaisen hyvän ratkaisun niin, että hän pääsisi siitä kohdasta eteenpäin paremmin ja niin päin pois. Eli toisin sanoen asiakas puhuu ja myyjä kuuntelee. Myyjä tekee strategisia kysymyksiä, mutta kuuntelee edelleen. Muistakaa, teillä on 2 korvaa ja 1 suu, hyvä suhde. Siis kuuntelette 2 kertaa enemmän kuin puhutte. Ja näin ollen asiakas kertoo kaiken sen tiedon teille, minkä te tarvitsette, johon perustuen te voitte siis tehdä ratkaisut. Ja jos meillä on semmoinen tuote, mikä todellisuudessa kelpaa ja toimii tässä kohtaa, niin silloin me tuomme sen esiin pala kerrallaan, ja sanon pala kerrallaan sillä lailla, että asiakas siis nimenomaan hyväksyy eri kohdat ja eri asiat siinä tuotteessa niin, että ne todellakin sopii hänelle. Ja kun se menee näin eteenpäin, niin tosiasia on se, että siis niin sanotusta päättämisestä, kaupan päättämisestä tai klousaamisesta, ihan miten halutaan, niin siitä loppujen lopuksi tulee vain ihan tämmöinen logistinen asia. Se ei ole enää mikään tämmöinen kauhea kädenvääntö tai taistelu siellä lopussa, missä me yritämme ikään kuin väkisin myydä jotain sellaista asiakkaalle, mitä hän ei välttämättä edes haluakaan. Ja toinen asia, mikä tässä tapahtuu, on se, että me nostamme myöskin sen tuotteen arvoa ylöspäin koko ajan. Ja kun me nostamme sitä arvoa ylöspäin, että se todella toimii sille asiakkaalle, niin meidän mahdollisuus pitää myöskin profiitista kiinni siellä lopussa on paljon paremmat kuin jos me tehtäisiin tämä asia toisinpäin. Näin se menee. Toivottavasti kaikki sai tästä hyvän vinkin.